Lydys. Mä voin katsoa, jos löytyisi tota noita puutarhakalusteita, että päästään vähän hengailemaan tuolla meidän pihalla myös. Meillä ei ole mitään kalusteita oikeastaan siellä ulkona, paitsi se riippumatto, jonka mä eilen sinne laitoin. Puolen tunnin ajomatka lähimpää Ikea Haifassa. Ei muuta kuin tervetuloa todella jännittävään matkaan mukaan. Se oli semmonen reissu. Nyt vois pistää auton parkkiin ja käydä syömässä täällä. Täytyy sanoa, että oli kyllä surkee lounas Burger Ranch. Todella pettymys, mutta täällä ei pahemmin mitään muuta ollut, kun mä en halunnut käydä tossa Ikean setissä. Okei. Tää on taas ihan sekasin tää GPS. Täällä Israelin armeija sotkee tuota GPS-signaalia silleen, että ei ikin tiedä missä on. Siis se GPS ei tiedä. Onneksi sitä itse vielä tietää. Mä en ole ihan varma, minkä takia ne sotkee sitä GPS:ää, mutta aina kun avaa jonkun Google Mapsin tai muun, niin yleensä löytää itsensä kartalta jostain Kairosta tai sitten Beirutista tai mitä ikinä. Mä luulen, että ne sotkee sitä sen takia, että olisi vaikeampi tehdä jotain paikannettuja ohjushyökkäyksiä tai jotain vastaavaa, joten käyttäisi sitä GPS:ssä. En ole ihan varma. Tai sitten, että ei vihollinen pysty niinku paikantamaan, että missä päin täällä on niitä GPS-signaaleja tai jotain. Mä en itse asiassa tiedä. Toi on vaan mun omaa jotain pähkäilyä. Joka tapauksessa koko sodan ajan ne on niitä sotkenut noita GPS-signaaleja. Ja edelleen se sota on päällä. Koko aika tuolta tulee ohjuksia pohjoisrajalla. All right. 30 astetta lämmintä. Kello on 1. Vähän yli 1. Kai se pitäisi jaksaa kasata ne kalusteet myös, mutta jotenkin alkoi ramasea aika paljon. Tekis mieli vaan löhöä tässä hetki. Pääsiäisen kunniaksi. Ehkä mä löhöön tässä hetki. Hyvä. Noin. Hyvää. Hyvä, just noin, paitsi väärä suunta. Kerta kaikkiaan, kun on kuuma. Ja allergiat edelleen todella vahvasti päällä. Mulla on 3 enää allergiapilleriä jäljellä. Elikkä lääkettä, ja nyt pitää käydä lääkärissä hakea täältä paikallinen resepti. Resepti noille allergialääkkeille, kun toi mikä Suomessa on hommattu, niin ei täällä kelpaa. Tietenkään. Niin, nyt pitää käydä lääkärissä. Mulle ei normi antihistamiinit kulaa tarpeeksi hyvin. On pakko käyttää noita resepti allergialääkkeitä. Pitää olla vahvaa tavaraa. Ja näet kuukaudeksi vaan sai noit allergialääkkeet, mut pitää sit hakea lisää. Jos tää kausi tästä jatkuu, mut ehkä se on kuukauden päästä jo ohi. Toivottavasti. Ai, mikä keli täällä on kerta kaikkiaan. Ai. Täytyy aina fiilistellä. Siellä tuoli. Hmm.
thickness is the same. Lapio. Joo, lapio. Nyt kun olisi ollut, vaan ei ole. Häh? Eiks vaan? Nyt kun olisi ollut, mutta ei ole.